Niin, lisää talousuutisia reilun tunnin kuluttua. Tämän verran kultaa painaa huikeat 384 grammaa. Tämä on toiseksi suurin hippu, jos niin voi sanoa, joka Lapista on löydetty. Tämä on löydetty 1910. Lapista Ivalonjoelta on huuhdottu kultaa 1870-luvulta lähtien vaihtelevan innostuksen vallassa ja samalla on tehty kultahistoriaa. Sitä on tehnyt muun muassa Seppo J. Partanen, Sankareita, veijareita ja huijareita. 30 vuoden työn tulos on nyt kirjoissa ja kansissa. Ja joka miehen opas Lapin kultamaille. Mekin voitaisiin Liisan kanssa sitten kokeilla sitä tämän oppaan mukana. Mutta kun mennään nyt koko tähän historiaan näihin löytöihin, niin nämä, jotka toitte mukana ne tuossa pöydällä, ne ovat sitten jo aika vanhoja vai kuinka? No nämä ovat vanhoja. Tässä ne ovat 30-luvulta, mutta onhan sieltä löytynyt aivan viime aikoinakin. Viime kesänä löytyi Lemmenjoelta kultahistorian kolmanneksi suurin 250-grammanen hippu. Kertooko se siitä, että siellä kultaa vielä paljon on, jos vaan löytää? Kyllä sitä on, jos sitä osaa oikeasta paikasta etsiä. Mistä johtuu se, että moni sairastuu kultakuumeeseen, kun hetken pitää vaskoolia käsissä? En tiedä, tuohon kultaan on aina kautta aikojen liittynyt jotain semmoista salaperäistä, mystistä. Se on niin kuin ihmisen onnen symboli ja se saa kyllä koukkuun. Se sai minutkin koukkuun 30 vuotta sitten, kun liikuin Lemmenjoella ja juutuin siellä kullankaivajan kämppään. Mä ihastuin heidän elämäänsä ja siihen elämäntapaan. Eli ihminen, hänen unelmansa vastaan suuri luonto. Ja nyt mun täytyy tunnustaa, että tässä koukussa olen edelleenkin. Ja kun mennään yli 100 vuoden takaisiin vaiheisiin, tullaan tähän päivään, niin sankareita, veijareita ja huijareita. Onko se sananmukaisesti totta? Siinä on siis ihmisluonnon kaikki ominaisuudet mukana siinä porukassa, joka siellä on kultaa huuhto. No ne, jotka ovat jättäneet nimensä Lapin kultahistoriaan, niin aika pitkään minä tutkin sitä asiaa niin, että siellä on erikseen sankarit, veijarit ja huijarit. Kunnes sitten yhtäkkiä mä oivalsin, että nehän ovat kulkeneet täysin samoissa saappaissa. Eli se kulta saa esille ihmisluonnon kaikki äärilaidat. Siellä on valtavia huijauksia tapahtunut. Ja ne on aina tapahtunut hyvässä uskossa siihen, että jos se suuri kulta löytyy, minä huijaan nyt vähän rahaa tähän yritykseen. Sitten kun se kulta löytyy, niin ei kukaan muista sitä huijausta. Mutta sitä ei ole löytynyt, se huijaus on jäänyt jäljelle. Muun muassa tähän hippuun, jota äsken näytin, niin liittyy tällaisia piirteitä. Minkä takia tämän kultakimpaleen löydöspaikka on epäselvä? No se on oikeastaan tämä toinen, tämä suurin. Se on Evertin, tämä on Evertin Kiviniemen hippu ja hän väitti itse löytäneensä sen Lutolta suurin piirtein Saariselän nykyisen lomakaupungin kohdalta. Mutta sitten tämä toinen, hänen sukulaisensa löytämä 1910-luvulta löytyi sieltä Hangasojalta. Ja nämä on aika lailla samankaltaisia. Ja Evertillä ei ollut itse valtausta, joten kun hän oli monilla valtauksilla töissä, niin tästähän syntyi itsestään juttuja, että hän on työmiehenä pistänyt taskuunsa ja väittää löytäneensä myöhemmin omalta valtaukselta. Kuljettanut sen löydettäväksi jonnekin muualle. Ja nämä on tyypillisiä. Jokaisesta isosta kultahipusta on tarinoita. Tästä toissakesäisestä kultahipusta oli tarinoita, että se olisi löydetty tuolta Afrikasta sen takia, että löytäjä oli ollut siellä kehitysaputöissä. Mutta totta on se, että se löytyi ja ei mikään noista hipuista niin kuin löydy sattumalta. Kun olen tutkinut niiden löytäjien historiaa, niin kaikki on löytynyt valtavan kovalla työllä ja ammattitaidolla. Eli Onni on semmoinen veijari, että se on aina ollut voittajien ja ahkeroiden puolella tässäkin asiassa. Tänä päivänä ahkeroijia ammattilaisia, jotka saavat elantonsa kullan huuhdonnasta, on toistakymmentä siellä pohjoisessa. Kun mennään tähän oppaaseen Lapin kultamaille, kun tehdään valtaus, niin miten sen saa ja ylipäätään, miten tätä kullan huuhdontaa ryhdytään tekemään, vaikka jos minä haluaisin lähteä sinne huuhtomaan kultaa?
Kullankaivua kontrolloi meillä kaivoslaki ja kaivosasetus, ja se on kauppa- ja teollisuusministeriön alaista toimintaa. Sitä kontrolloivat myöskin sitten paikalliset viranomaiset, kunta, rakennustoimintaa. Käytännössä sinun täytyy ensin etsiä se paikka, tehdä siihen varaus. Sitten sä toteat, että siinä on ehkä kultaa, sitten muutat sen valtaukseksi. Irtokultavaltauksella Lapissa sä saat jo käyttää lapioja ja vaskoolia. Ja sitten jos ryhdyt niin kuin mittavimpiin toimenpiteisiin, sun täytyy muuttaa se kaivos piiriksi. Tänä päivänä se homma on erittäin tiukasti kontrolloitua. Se on myöskin kohtalaisen kallista, että siihen menee useita tuhansia, jopa kymmeniä tuhansia markkoja niihin perustamiskustannuksiin. Onko tällä kukaan vuodesta 1870, jolloin tuli tämä ensimmäinen kultaryntäys, josta meillä on karttakin? Tämä oli ihan tietöntä aluetta. Se on tietöntä aluetta. Inarissa. Niin onko kukaan rikastunut oikein niin kuin kunnolla? No tiedän muutaman tapauksen. Muun muassa tuossa Ruikan mutkassa on ollut valtaus Rovaniemen läheltä olevalla Ruikan suvulla. Susiruikka kaivoi siinä 3 vuotta, 3 kesää ja sen jälkeen tuli kotikylänsä ja rakensi koko Peräpohjolan suurimman talon sillä kullalla. Myöhemmin tämä talo on jaettu 3 osaan ja edelleenkin ne 3 suurta taloa ovat sillä olemassa. Se on yksi juttu. Toinen on sitten tämä tunnettu Björklundin uni, tämmöinen oululainen Kuopiosta Ouluun muuttanut Frans Björklund tuli tuonne Ivalojoelle 1870 ja hänellä oli sen verran rahaa taskussa, että hän ryyppäsi ne rahansa paikallisessa kapakassa. Ja sitten hänet heitettiin ulos muutaman päivän ryyppäämisen jälkeen. Hän lähti horjumaan jokivartta Maalikyliin ja sammui yhden puron varrelle. 3 kertaa hän heräsi samaan uneen, lappalaiseukko potki häntä hereille, että mitä äijä kullan päällä nukut. Ja hän lähti horjumaan takaisin Kultalaan. Hän oli säilyttänyt kultakellonsa ja sillä kellolla lunasti valtauksen sille paikalle. Ja sitten kultahistorian dokumentit todistavat, että se on Ivalojoen rikkain kultapaikka. Hän löysi 3 kesässä sieltä yli 30 kiloa kultaa. 30 kiloa. Onko nyt meneillään, innostus kullanhuuhdonta on vaihdellut, onko nyt meneillään jonkin sorttinen kultaryntäys? On. Nyt on melko iso ryntäys. Valtauksia on lähes 500 koko Lapissa. Ehkä voi laskea, että noin 2000 ihmistä aika aktiivisesti pyörii sen kullan perässä. Kultaa kesäisin löytyy noin, tai on löytynyt viime vuosina noin 15-30 kiloa yhteenlaskettuna. Nyt Partanen, jos teitä vielä lisää kuuntelee ja lukee, niin tässä tulee kauhean kultakuume. Niin, ja meppä kokeilemaan. Aivan. Tuttava piirissä on yksi jos toinen hurahtanut tähän hommaan, mutta kato kuinka pieniä nämä on. On. Ja, no tässä on oikeastaan nyt sitten esimerkki. Tässä on sitten kun huudetaan raaka. Siinä on rautahiekkaa mukana ja siinä on vähän kultahippuja. Tuossa sitten on pelkkää hippua sitten kun se on vaskattu ja sitten on näitä koruja jalokiviä. Eli tämäkin on se yksi elementti. Lähes jokainen kullankaivaja tänä päivänä hakee myöskin näitä. Kiitoksia Seppo J. Partanen. Kuume nousee, mutta me jatketaan hetken kuluttua musiikin parissa. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos.